Käy. No niin, hei Nokkis, morjesta! Kuule, hei, nyt on kuule semmoset soosit tässä äärellä, ettei mitään rajaa. Kuule, tossa on toi mun akku, niin, ja kokeillaan tuolla Semillä, me vähän tässä jo kokeiltiin, mutta ollaan ihan hiljaa, niin. Siinä oli 2. No se aika nopea. Oho, sieltä tuli jo 3 laakia. No niin, pistetään hei nyt ihan suorilla tuolla sarjalla. Nyt kuuluu jo pahoja ääniä. No niin! Jotain siellä hajos. Pinioni lähti irti. Vittu, se oli hauskaa. Mä en uskalla ajatellakaan, mitä toi tekee.